Olen Harri Tolonen Tuusulasta, 39 vuotta. Lemminkäisellä työskentelen ruiskupetonointia. Teen päivätyökseni sellaisella märkäruiskurobotilla. Tunnelissahan sitä ollaan. Olen harrastanut voimailua tässä varmaan 10 vuotta aina erilaisia lajeja. Ja sieltä eksyin sitten tänne rautakouraan, kun täällä oli semmoinen kuin voimaleuvanveto. Nyt sitten viime talvena erehdyin kokeilemaan näitä kaikkia muita härveleitä. Siitä asti ollaan sitten oltu otevoimaharrastajia. Mielestäni tämmöinen kaikenlainen voimailu on tosi tärkeä kaikessa rakentamistyössä. Siinä tarvii otetta jatkuvasti ja hyvä lihaskunto on varmaan ainoa, mikä suojelee siellä kaikilta vammoilta. Ja ainakin itse on näin ajatellut. Ja onhan se työntekokin aika leikintekoa, kun on paljon voimaa.